täällä Helsinki-Vantaan lentoasemalla. Mä oon lähdetty tänään Brysseliin käymään semmosessa EU-jutuissa. Joskin muuten tosi kalliin kahvin. Tää maksoi jonkun melkein 5 €. Tän kokoisesta kahvista. Onneksi saatiin tää hyvää, että tulee juotua. Ja siis lähdin tälle matkalle Tupakon ry:n eli tämmösen tupettien yhdistyksen kautta. Käydään tutustumassa EU-komissioon ja parlamentin vierailukeskukseen. Eli tulee varmaan ihan kiva reissu. 3 päivää. Eli tänään lähdetään ja keskiviikkona tullaan takaisin. Eli ihan tämmönen minireissu tulee, mutta varmasti kivaa. Tää on siis mun ensimmäinen ulkomaanmatka, jos ei laskeutu jotain Ruotsia ja Viroa. Nyt vähän ehkä jännittää, mutta eiköhän tää hyvin mene. Tupakointi on lennolla kielletty ja kielto koskee myös sähkötupakan käyttöä. Sanottiin, että me majoitutaan yhden hengen huoneissa. Ja tässä on mun hotellihuone. Täältä niin löytyy vielä ruokapöytä ja kylppäri, missä on kylpyamme. Tämmönen ihan pieni. Ja tuolla, täällä, kyllä, täällä on parveke. Katsokaa. Täällä on ihan oikeasti parveke. Kyllä mä tässä kelpaa pari yötä vaihtua ihan hyvin. Ei niinku tee yhtään tiukkaa. Nyt mä oon niinku päässyt tänne Brysselin perille, joka on tullut tuonne onko oikeasti aika hieno. Siis, mitä miettii, että tää on ihan hankalainen. Mä ajattelin nyt mennä tämän keskustamassa, katsoa mitä siellä löytyy. Ei tänään enää hirveästi viitti liikkuu, mutta jos vähän se mekin käy syömässä jotain ja okei, jotain iltapalaa, semmoista. Eikö se niin ole, että jos hotellihuoneessa on kylpyamme, nyt se on pakko testata. Joten tänään testissä kyllä. Tänään myös Primarkilla. Koska olihan se pakko käydä tänään katsoa, mitä sieltä löytyy. Ja kyllähän mä sieltä löytyy jotain. Löysin itselleni tällaisen paidan, koska siellä oli Waterpäivässä. Ei siellä hirveästi ollut. Nyt mä siellä kaikki kivaa. Huomenna menen uudestaan, mutta toi oli nyt pakko saada heti. Nyt on käyty kokeilemassa kylpy. Oli ihan kiva. Kattelin Netflixiä siinä samalla kun lilloin siellä kylvyssä. Nyt mä ajattelin ottaa vähän teetä. Keitin tässä vettä ja otin tämmösen limeteen. Ajattelin kokeilla semmoista, kun en oo ennen limeteetä tainnutkaan koskaan juoda. Katsotaan, mitä tästä tulee. Nyt mulla on tässä tee. Täde lorahti vähän liikaa tätä maitoa. Koska se lorahti. Mut siis tää tee haisee joltain vähän kuin joltain mikähän se on purulta tai semmoista puulta. Vähän semmoiselta puumaiselta. Mut tää maistuu kyllä, että molemmilta tää juoksuu. Se on hämmentävää, koska tää piti olla limeteetä ja tässä ei tule niinku mä en sitten limeä tekemälläkään. Onko se olla sit päivä 1 pulkassa? Mä ajattelin juoda toisen kupillisen teitä. Ja katsella vähän Netflixiä ja sitten mennä nukkumaan. Tää huomenna. Huomenta. Mä oon just herännyt. Joku varmaan näkyy. Mä oon tosi freshiltä. Meillä on kello on nyt 7:15. Meillä alkaa aamupala tossa 7:00. Pakko lähteä syömään
et kerkee syödä ennen ohjelman alkua. Meillä alkaa ohjelma 9. Varmaan lähtee. Mä voisin vaan mennä nukkua. Sitten vaan lähdetään aamuplaan. Se näin paljon oikeesti mä kestä. Nyt on aamupala puputettu. Ja sitten olis matka kohti... Mitä me nyt ikinä oltiin menossa kaikkea? Tuolleinen rappus. Joo, kyllä me kerätään. Perus huomio. We have two TV studios. This is the bigger one, the smaller one. We have a radio studio. We have edit facilities. Mä oon niinku nyt Primarkissa. Mulla on tässä kassillinen tavara, mitä mä ajattelin ostaa. Onneksi näistä puolitkaan ei oo mulle, et en oo todellakaan tullut hulluksi ja ostanut näin paljon tavaraa itse. Ja mun mielestä tosi hienot liikennevalot, kun on tommoset, niissä näkyy noin sekunnit, että kauan se on vihreänä ja kauan punaisena. Hei hei, hotellihuone. Hei hei.